Heippa kaikille aurinkoista Dubaista. Mä oon ollut täällä nyt pari päivää viime viikon Abu Dhabin kisan jälkeen valmistautumassa tämän viikon koitokseen, eli Intiaan, ja tänään sitten kohti Delhiä. Ja siellähän on vähän ikävä tilanne ilman kanssa, että meillä on itse asiassa sanottu, että koko viikko olisi hyvä pitää maskia naamalla, että tulee varmasti vähän erilainen ja mielenkiintoinen viikko. Mutta viime viikko oli todella hyvä pelillisesti. Mä pysyin koko viikon rauhallisena. Mä pääsin pelaamaan viimeisenä päivänä tokaviikkaa ryhmään, joka oli kuitenkin pitkästä aikaa mulle aika jännittävä kokemus. Ja viimeinen päivä olikin sit +2, mutta siinäkin oli paljon hyvää, vaikka sit vähän se hermostuneisuus siihen loppuun kyllä sitten rokotti. Mutta kaikin puolin tosi hyvä kisa. Mulla oli vähän niin kuin sellainen ajatus koko viikon, että ei kanneta mitään murheita hartioilla, mihin ei voi enää vaikuttaa. Ja muuten se golfkentällä kävely menee raskaaksi. Ei tästä mitään. Nyt lähdetään sitten tänään Delhiin. Ja siellä muutama harjoitusrundi ennen kisan alku. Kisa alkaa perjantaina, että meillä on 3-päiväinen kisa. Tämä Delhi Golf Club on aika mielenkiintoinen kenttä, että se on sille aika kova pelata, että siellä ei saa paljon missailla väyliä, eli ladulla pitää pysyä. Mutta se on siinä mielessä sinänsä hyvä haaste, että kun sä tiedät, että pitää vaan tiukasti lyödä pallokenttään, niin sä tiedät sen henkisesti jo, että siellä pitää niinku koville sitten vetää. Et meillä on nyt sitten Intia jäljellä ja sitten viikoksi Suomeen ja sitten on Doha, Katari ja viikoksi Suomeen ja sitten on vielä Dubai. Et meillä on todella hyvät 3 kisaa jäljellä ja mä oon tällä hetkellä manilistalla 77 ja 80 pitää kortin. Eli vielä saa pelata hyvää golfia tähän loppukauteen ja innolla kyllä lähden näihin loppuvuoden kisoihin. Jotenkin tuntuu, että swingikin tuntuu tällä hetkellä aika hyvältä ja nyt pitää vaan luottaa siihen omaan tekemiseen, että ei höntyillä ja ottaa rauhassa ja painaa menemään. Mut siellä on vähän raikkaampi ilma siellä Suomessa, että nauttikaa te raikkaasti ilmasta ja me pistetään koville Intiassa. Moi!